Oletko valmis matkalle kuvien maailmaan? Niistä nauttimaan, niitä käyttämään tai olemaan niiden kanssa ja niiden avulla yhteydessä toisiin ihmisiin ja omaan itseesi? Jokaisella on kiinnostavia ajatuksia kuvista. Ne ovat loistavia toiminnan ja vuorovaikutuksen avaajia ja innostajia. Ja taidekuvia on vaikka missä. Taideteokset ja niiden kuvat ovat vuorovaikutuksen lähtökohtana tarjoamissani koulutuksissa, työpajoissa ja taideretkillä. Olen kouluttanut taide-, opetus- ja hoiva-alalla ja myös työyhteisöt voivat voimaantua taiteesta. Kannattaa avata silmät. Satuitkonen.nettisivu.org